Moro guys, täällä ollaan tekemässä hulluja videoita. Let's go! Vänta, tror att jag glömde. Niin, mennään. Adolf, kato tänne! No, mites mennään? Pojat, hypätkää kyytiin. Ja Adolf, nostakaa laiva sieltä. Niin. Jaksa! Ai vittu! Ai vittu, Siellä vaan. Hyvä pojat. Olettepas reippaita poikia. Kyytiin sit vaan. Ja pidätkää kunnolla kiinni, ettei lennä pakoon. No niin pojat, olisiko tämä teidän sopiva paikka? Adolf, sano moi kameralle! Moi moi! No niin pojat, nyt nostetaan. no niin, lähtis paikat nyt tänne. Adolf, tolle ei sanota kaverille! 3, 2, 1, nyt! Varovasti alaspäin. Ottakaa, mä otan kengät pois sekan. No. Pojat, pitäkää kiinni! Joo. Varovasti. Ei saatana. Pitäisikö laittaa alas? Ja tässä tähän, näin. Pistäkää te vaan ensin alas. Alas. No hyvä. Sitten työnnetään kaikilla voimilla veteen. Niin, Adolf. Adolf pois vedestä. Vasta minkä isä on rakentanut sinulle. No, Adolf saa mennä tuonne keulaan. Juu, mut oottakaa faijaa vähän se on. Let's go boys. En mä mietin liikoin. Ai vittu! Aika! Pitäkää pojat kiinni! Hei, rupas vaan ertyyn. Alas. Niin. Vetäkää vähän se eteenpäin pojat. Kyllä se tästä! Kyllä se tästä! Yes! Panet me vähän eteenpäin. Noniin, hyvä pojat! Joo! Joo! Antakaa vähän sen vauhtia. Ei korra. Adolf, ei tarvi. Ottakaa tommonen musta makkara. Mä olisin meistä täällä musta makkara. Wow! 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 Oh! Mä luulen, että me upotaan. Ei, Kyllä se tästä pojat. Ei hätiä, ei hätiä. Ei hätiä pojat, ei hätiä. Voi helvetti! Kuka tämä ajattelee, että mentään sillan alta? mennäänkö siellä alla? Joo. Juu. No niin pojat, päät alas. Toiseen suuntaan! Joo, niin
Kestä kääntyy. Niin. Päät alas. Kunnolla, Konrad. Joo, come on, pojat. Okay, YouTube. So what? We went down from that place. Very cool. And by the way, this is no Finnish summer, so the water is maybe 17 degrees. So not cold. Very good. I know. No niin, Adolf. Annetaan vähän vauhtia. Ryynimakkala! Minä sain ryynimakkalan! Wow! Minä sain oikeasti ryynimakkalan! Ai mun ryynimakkala! Tulepas takas ryynimakkala! Moi lehmät! Meidän pitää pakittaa vähän. Mene sinä, Edvard. Ei voi, pitää mennä vähän taaksepäin. Moi lehmät! Mitäs menee? Kääntäkää pojat! Ei mennä taakse! Ei mietin liikaa. Vähän niinku sväkärilokski. Ei vittu, mä olen 5 metriä. Ei Adolf! Toiseen suuntaan Adolf! Adolf! Mene! Ai pitkä reenimakkara! This is maybe the worst thing I've done in my life. What? Mitä sinun mielestä on Adolf? Mitä sinä tykkää Adolfista? Adolf on outo mies. Annapas vähän hymyä minulle. Joo, hyvä. Väärään suuntaan, pojat! Niin vittu! Yes, go! Yes, come on. Ei tässä alta! Hey, this is God's work. Oh. No niin, pojat, täältä mennään nyt viidakon läpi. No niin, vähän viidakon. Kyllä tässä menee aika hyvin. Kyllä tää silleen menee. Ihan hyvin. Me olemme ammattilaisia. No niin. Silta edessä pitää... Tää tuntuu kuin vähän vaaralliselta, pojat. No eikö? No en mä nyt tiiä. No niin, päät alas, pojat. Vittu, pää alas, Konrad. Pää alas. Come on, pojat. Kyllä se tästä. Okay, YouTube. So look, now we have went down from the other bridge. What do you think about our matka? Me pärjäämme. Kyllä me tässä pärjäämme, pojat. Ota nokkosia! Vittu, mä kusen housuihin! Adolf, kato! Mä kusen housuihin! Nyt satii! Nokkosia! Sama täällä. Captain... Mikä vittu sun nimi? Oottakaa! Mä tietän sulle kivyä kohta! Ai mennään kevyt! Ei kuokko kevyt. No niin, kapteen Ailosta, usuu! Adolf! Ei! En minä tiedä, mutta minusta tuntuu, että minun pensereikä on näkyvä. Adolf, kapteeni! Voisitko katsoa kameralle vähän ja antaa vähän hymyä? Näin! Mä uppataan!
kauan me vielä mennään? Ai, ja niin kauan kun laiva uppoaa. Me emme lopeta. Tässä on vielä puoli matkaa, niin päästään tunnurin. No ei vittu ole nokkosia. Joo, kyllä on nokkosia. No ei ne kyllä vittu ole. Adolf, väärinpäin mennään! Adolf! Ei Adolf! Ja hyvä Adolf! Hyvä Adolf! Yes, Adolf! Ai saakeli vittu sinä olet. Hei! Saini molesteri! Tuolla ei sinä ettei Adolfille! Hän on minun poikani, eikä sinun! Kuuletko? Okay, YouTube, so look in what kind of very nice jungle we are in right now. Sheesh! Tää seisoo vähän. Abracadabra! Oi vittu! Minäkin aion seisota. No niin hyvä. Minäkin. Ei! Kattokaa! Ei mene tonne! Mene tonne! Ei mene. Tuolla on kiviä! Okei, menkää alas istumaan pojat. Kyllä me tästä pärjätään. Let's go! Come on. Täällä on kiviä! No ei oo kyllä kauan hyvä, vittu koetamme sitä pohjaa, kun meillä on köli. Ei vittu, meillä ei oo köli. Ei! Nyt tulee vähän aaltoja! Vittu, me ollaan paskottu jo. Vittu. No niin pojat, pitäkää kiinni. Pitää kiinni! Okay, YouTube. So did you just see what we did? We went down from that young oh shit! I think we are sinking. We are sinking. What are you thinking about? Oh, we are sinking! Hei, meidän pitäisi lopettaa tää homma, pojat, koska kohta ei olla enää meidän pellolla. Ei voi se alkaa lopettaa. Oi! Ok. Noniin. Pysäyttäkää. Mennä tonne. Eikö mennään toiselle puolelle, se on helpompaa. Juu, mennään toiselle puolelle. Tai. Juu, hyvä. No, jätin tähän kiinni, niin hypätään vaikka tästä pois. Ei! Oota, pidä minusta kiinni. Ei! Poro, pidätkö kiinni? Tonne! Pidetään kiinni! Ei voi mene pohjaan! Kyllä me tässä pysytään terveellisesti. Pois! Ei se nyt niin pahaa. Mennään tai! Voi vittu! Pidä kiinni! Pidä kiinni, Adolf! Iskelpä maihin! Saakaa laivan perille! Kyllä se tästä, pojat. Kyllä me... No niin, mennään pois! Vaihdetaan. Minä otan kiinni matkalla. Hypätkää pois, niin voidaan saada tämä laiva pois täältä. Hei, älä nyt poika Adolf. Ei tuolla ei sanota iskälle. No niin, nostetaan. Otetaan. Mene tonne päätyy. Pitäisikö mennä toinen kierros? Ei vitussa, poika. Miksi ei tavannut? Nostetaan se tämä ylös. No niin. Autatko meitä? Joo. Ai vittu mun jalka vittu. Ota vittu jalka pois sieltä sitten, poika. No mitä nyt? Ja Konra, ota sinäkin jalka pois, et siis. Oi, tossa on lentävä. Mitä lentävä? No niin. Pojat, nostakaa. Ei siinä tarvi. Nostakaa sieltä vaan. Täällä on tämmösiä kaikki. Oho. No, olis nyt. Mennään noin kaikki täältä. Kaikki. Tai pitäisikö meidän muuttaa toiselle puolelle? Joo, minunkin mielestä. No miten tästä nyt tonne päästä? Tai ehkä me oikeastaan pysytään täällä, koska sitten se on paljon helpompi. Me voidaan uudet tulla toiselle puolelle ja mennään siitä ylös. Tai kyllä se on nopeampi, niin mennään toiselle puolelle. Minun mielestä me otamme tätä vähän toisinpäin. Miten me saadaan tässä? Nyt auttakaa kiitti pojat vähän sen minua. Niin, 3, 2, 1, 2. Ai, 2 No, kun nostetaan ylös maahan. Oi vittu, Niin se ainakin pysytään ja sit mennään hakemaan mönkkäri.
Joo, kuka hakee mönkkärit? Kaikki. Minä mä kaikki. Kyllä se tässä pysyy. Jos ei pysy, niin sit se on rest in peace. Mikä tää laivan nimi? Iskan Google numero 2. No niin, mä tuun toisen puolen auttaa. Siinä on kyllä legendarinen historia. Me käytiin kerran Amazonin jungelissa kierrokselle tämän laivan kanssa. Meidän pitää ottaa tämä etuosa vähän eteenpäin, Konradi. Eiku, anteeksi, Adolf. Ui, täällä on nokkosia. Vittu, minun jalka on nokkosissa. Pysyykö tämä ehkä tässä? Kyllä minä luulen. Jos... Ei pitää nostaa toi etupää tonne. Edward, pitä kiinni tuosta. Minä menen nostamaan. Ei kun sä meet. Juu, iskä menee. Iskä menee. Mä pitän sitä. Älkää huoliko, iskä hoitaa. Onko sulla syvä? Loppu sieltä. Ja vittu, kusekka on ihan vaan pöksy, ei siinä oo mitään väliä. Teille tulee vähän lämpöisempää ihan vaan. Okay, YouTube, so now we are going in the land with our boat. Let's go! Hit that follow button if you want to see more videos like this. And here is Adolf and my child molester. Say hi! Hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. My name is Adolf. Ich bin Adolf. Ostetaan tälleen vai poika? Mä nostaisin toista tonne vähän. No ootakas nyt vähän. Oi, mun pulli on ihan märkä. Vittu, nyt sätii. No niin, tuolla se kyllä pysyy. Jos tässä pysyy, pojat. Mennään nyt hakemaan mönkyä. No niin, hyppää pommikanna. Älä nyt vitussa hyppää, se voi olla kiviä alla. Nyt minä vittu menen tästä noppuun. No anna kun faija menee perin ensin, niin sitten kyllä te uskallette myöskin tuolle. Eikö niin, Adolf? Niin, tänne. Oi vittu, tää on vähän löysä tässä. No se siinä vittu pysyy, jos ei pysy, niin se on kanselle erestin pyys. Sitten pitää rakentaa uusi. Juu. Sekin tulee YouTubeen, jos meidän pitää rakentaa uusi, pojat. Niin muistakaa, laikatkaa ja tykätkää ja pistäkää seuraa botoni päälle. Let's go! Let's go! Let's go! I like them feet, boys. No niin, mennään. Poja menee ensin. No niin, päijä mene sit. Sit mä tuunaan. Poja. Sieltä right behind. Polttaaks tää? Ei polta. Kävelkää vaan minun. Tää on vittu pidemmin. Sä oot niin seksikäs. Adolf! Mitä sä sanoit? Ei mitään. Ai, mutainen paska. Oi, ei! Pysyykö se siellä oikeesti? Kyllä se siinä pysyy. Kyllä se siinä pysyy. Mähän sanottiin, jos ei pysy, niin rakennetaan vaan uusi. Jep. Ai. Minun mielestä tämä oli hyvä. Hyvä idea. No niin, kiitos Vaija. Ehkä mä tänäänkin tää uusi video, kun ajetaan autoa pellolla child molesterin kanssa. Niin muistakaa seurata, että näet uusien videoiden uploadit. Ai vittu. Ai sä et pikkiä. Ai saakeli. Ai vittu. Ai. Vaija, tämä on todella hieno reitti. Niin. Kiitos, no niin. No niin, kiitos. Nyt me olemme pellolla. Menikö se pois? Ei, kyllä se siinä on. Toivottavasti. Missä? Ai vittu! Minä... No en mä sitä enää ainakin näe, mutta Kyllä minä luulen, että se pärjää. kyllä se ei saada nähdä, kun tuo takaisin. Jep. Ei se tässä vielä enää ehditä pelastaa, jos se liukuu tonne takas. Joo, ei. No Adolf, nyt marssitaan kunnolla, että ehditään. Ennen kuin kukaan on varastanut meidän mönkkäri. No niin, totta. Me emme miettinyt sitä osaa. Näyttäkää hymyä kameralle, pojat. Yes, that's my boys. Give me some buttons and like this video, remember.
likes this video, put the and subscribe and don't forget to put the bell on. So you don't miss any videos we are doing. Yes, if you don't subscribe, Adolf will come under your bed tonight. No tuo osa ei oikein ollut suunniteltu, mitä Adolf just sanoi. Mutta ei se mitään. Laikatkaa ja subscribe-kätkää. Ai. Vähän melkein kuolimme. Ei, kyllä tässä Adolf on niin hyvä, niin Adolf hoitaa homma. Ja niin vaan tiedoksi. Kaikki mitä me olemme tänään tehneet, ollaan tehneet varpain jaloin. Eikä niin, Adolf? Niin, kato nyt. Kato. Ja niin vaan tiedoksi. Tästä videosta ei saa ottaa kuvia meidän varpaista. Muistakaa, että tämä video on tehty by professionals. Eli älkää kokeilko kotona. Juu. Ja me ollaan ihan varmasti tehty tämän asian monta kertaa elämässä. Niin me ollaan professionals niinku. Juu. Niin. Noniin. Me lähestymme mönkiä. No niin, onks me vähän eksynyt? Ei, kyllä me täältä löydetään matka mönkkärille. Kyllä varmaan me. Vittu tossa on joku mutalammikko. Vittu siinä on. Täällä on vittu näitä piikkijuttuja. Niin. Ei mun jalo! Ai! No niin, lopeta poltella. Muistakaa, että tämä on se Ja jos haluatte ostaa tällaiset lasit, niin nämä on oikeasti made in Italy. Todella hyvää kvaliteettia. Ja... Juu. Ottaa tällainen hatu. Ei, Adolf, nyt turpakyy. No niin. Kaikki meidän varusteet on ostettu. Ne on ostettu meidän TikTok-kanavasta. Yes. Ja niin vaan tiedoksi, että tässä on poikani Philip Grunberg, a.k.a. Child Molesteri, auttamassa videota. Is it okay I call you a child molester? Yes, Okay. because I am one. Ai! Ai mun jalka! Menkää myös seuraamaan meidän TikTok-tiliä, jota emme vielä ole tehneet, mutta Mun menkää muistamaan seuraamaan Philip Grunbergia. joo. Minulla on hienoja videoita. Auto tulee. Minä auto ja pakettiauto. Daniel sieltä tulee. Liikuttakaa. Ai hemmet. Ei täällä joilla nokkasi. Täällä on tämmöstä paskaa täällä. Tää ainakin